Ja meinasin soittaa emännälle, että nyt ei taita takas tulla, että joku trooppinen sairaus iski. Ja en mä vielä tiennyt, että oli käärme purrut siinä vaiheessa. Tuli tiedote, että tähän maahan ei saa matkustaa ja suomalaisten tulee poistua maasta. Sitten jos teidät ammutaan, niin sitten ei enää ruumista tuodakaan takaisin. Niin minä lupasin, että tuhkata ja myötä tuuleen panna. Ja ei siinä emitty sitten sen enemmän. Vuonna 2014, kun vierailin tässä alueella, niin minut majoitettiin tähän lähetysasemalla. Ja siellä oli kokki, joka nukkui lattialla. Torakkat olivat syöneet käytännössä keittiön kaapit. Vettä ei tullut, sähkö ei tullut. Moskiittoverkot oli repäytyneet irti. Nehän kaikki tapahtumat jäi vaivaa mieltä, että voiko joskus voisin auttaa niin, että tämä lähetysasema voitaisiin korjata kuntoon ja ottaa käyttöön uudelleen. Yhtäkkiä 5 vuotta myöhemmin tästä tarpeesta meillä oli pakettikasassa. Oli ryhmä miehiä, jotka oli valmiit lähteen tähän tehtävään. Oli 2 LVI-alan ammattilaista, 2 sähköalan ammattilaista, 2 rakennusalan ammattilaista. Ja sitten vielä naishenkilö soitti ja hän tarjoutui maksamaan tämän tyyppiseen kohteeseen kustannukset. Olin hyvin kiitollinen ja koin, että se oli Jumalan johdatus, että tämä oli sinetti, viimeinen puuttuva pala. Sillä hetkellä, kun liput oli tilattu ja viisumiasioita järjesteltiin, niin ulkoministeriön nettisivulle tuli tiedote, että tähän maahan ei saa matkustaa ja suomalaisten tulee poistua maasta. No, selvittelin sitten taustoja ja totesin, että toki saa omalla vastuulla. Kun me saavuimme tähän maahan, niin oliko edellisenä päivänä sissihyökkäys ollut? Kongon puolelta oli käyty tulitaistelussa, oli kuollut ainakin 14 ihmistä juuri lähellä lentokenttää, mihin me saavuttiin. Ja siellä oli myöskin sillä hetkellä, kun olimme siellä, niin vaikein malariatilanne maailmassa. Puolet kansasta oli infektoitunut ja siinä vuonna kuollut 1800 ihmistä malariaa. Ja kun kysyin sitten vielä viime hetkellä ennen kuin koneeseen nousimme, että oletteko nyt ihan varmoja, että haluatte lähteä, niin jokainen sanoi, että kyllä me lähdemme, kun me olemme kokeneet tässä kutsun ja haluamme tehdä tämän. Ei pelottanut malariat eikä nämä muutkaan. Että siinä vaiheessa, missä muilla ihmisillä on itsesuojeluvaisto pääkopassa, niin mulla on tyhjä kohta siinä. Meidän vanhin poika sanoi, että kun isä on päättänyt lähteä, niin se lähtee. Kysyin vakuutusyhtiöltäkin sitten, onko vakuutukset kunnossa, niin sanottiin, että kaikilta muilta osin on, mutta sitten jos teidät ammutaan, niin sitten ei enää ruumista tuodakaan takaisin. Niin minä lupasin, että tuhkata ja myötä tuuleen panna ja ei siinä emitty sitten sen enemmän. Tällainen, kun tajuu jonkun projektin jossakin lähimmäisen tarpeen auttamiseksi, niin kun jakaa kavereille tällaisen tiedon siitä tarpeesta, niin sittenhän se on enää niin kuin poimis vaan marjoja sieltä, että lähdetkö mukaan, lähdetkö mukaan, lähdetkö mukaan. Ja ne on ihan innoissaan lähdössä, koska siellä on jo pitkä kokemus meillä takana siihen yhdessä tekemiseen ja hyvän tekemisiin. Moni joutuu ottaa virkavapaata, kun ehkä on saattanut lusia jo aikaisemmat lomansa pois. Toimelan Markku soitti, että lokakuussa on 6 miestä lähdössä ja sinä olet yksi niistä. Ja se oli se, minkä verran sitä neuvoteltiin ja käytiin läpi. Ja minä sanoin, että jos mä saan työn järjestetty, niin totta kai minä lähden mukaan. Laitetaan firma kiinni ja lähdetään palkata talkoisiin ja tämmöiseen seikkailuun mukaan. Auttamista kun miettii, niin Suomessa ollaan niin hyvä osasia. Ja sitten miettii hengellistäkin näköpuolta tässä asiassa, että on suuri Jumala ja hän pystyy käyttämään pientä ihmistä toisten ihmisten auttamiseen. Niin miksi en sitten lähtisi siihen suunnitelman mukaan. Jossain oli mainintakin, että Suomi on maailman onnellisin kansa ja burundilaiset on maailman
epäonnekkain kansa ja surullisin kansa. Lähestulkoon joka perheestä joku on kuollut näissä sisällissodissa. Kun me tultiin Burundiin, köyhän maan köyhimmälle alueelle, eli Nansalakiin, niin kyllä minua yllätti se erittäin lämmin vastaanotto. Siellä on lauluryhmä ja siellä on vaikka minkä näköistä, ja koi että sitä kättelyiden määrää. Meidät otettiin vastaan niin kuin valtiovieraat. Oli kirkonväkeä, oli pormestari, poliisipäälliköt. Koki, että he haluavat varmistaa meidän turvallisuuden. He haluavat tehdä niin kuin yhteistyötä. Yhteistyötähän siellä tehdään, että me ei mennä niin kuin esittää mitään, mitä me osataan, vaan tehdään aina paikallisten kanssa sitten yhdessä sitä asioita. Tarvikkeesta tiedettiin olevan pulaa tuossa maassa, niin me alettiin lastaamaan konttia, joka lähetettiin laivalla kesällä 2019. Ryhmä saapui Burundiin, itse olin mukana ensimmäisen viikon, niin kontti ei ollutkaan tullut. Sitä vaan alettiin soveltamaan ja käytiin sitten siellä Bujumburassa niin etsimässä tavaroita. Ja aika moni meistä on aikamoisia pellepelottomia keksimään kaikkia tapoja, millä jotenkin asiat saadaan luistamaan. Ja saatiin sieltä sitten ensinnäkin rahaa vaihdettua. Ja vaihtokurssi on heikohko, niin minulla oli sitten jossain vaiheessa semmoinen pahvilaatikko kainalossa, jossa luki WC Brass. Pahvilaatikossa oli 10 miljoonaa frangia. Se kainalossa uskalsi sitten mennä siellä ihan muina miehinä kaupungilla. Ja oltiin saatu pumppuasema paikalleen ja vedetty sitten se imuputki sinne Tanganyika-järveen. Seuraavana aamuna sitten, kun tultiin töihin, niin tää oli hakattu tällaisella viidakkoveitsellä poikki. Se oli viety tää takaiskuventtiili. Ja niitä, kun ei oikein kaupoista saanut niitä takaiskuventtiiliä, niin se oli vähän huono juttu, koska me ei saatu silloin vettä tulemaan tänne. Poliisipäällikkö tuli sinne muutaman konekiväärimiehen kanssa paikalle ja pistettiin porukka etsimään ja se löytyi sitten tämä takaiskuventtiili sieltä rannasta. Me kivillä verhoiltiin sitten sinne syvälle saakka tämä putki. Että poliisipäällikkö muuten sanoi vielä sitten, että jätetäänkö nämä miehet tähän vartioimaan, että ei kyllä seuraavaa kertaa tapahdu. Myös sitten luotettiin siihen, että ei niitä tarvitse jäädä, että kyllä se myös siellä pysyy. Kävin ihan siinä rantavessa itteeni pikkusen pesemässä ja kun mä sieltä tulin pois, niin mä niin kuin luulin potkasseeni kiveen tai johonkin muuhun. Sitten kun se jalka turposi siinä, niin mä oletin, että siellä on vaan moskiiton purema ja se on allerginen reaktio. Ja sitten se meni vähän hassuun väriseksi ja semmoinen musta viiva nousi niin kuin jalasta ylöspäin tänne. Ja sitten mä sanoin pojillekin, että seuratkaa nyt pikkusen mun perään. Että se oli se yhtenä yönä oli jo sitten niin huonossa hapessa, että meinasin soittaa emännälle, että nyt ei taita takas tulla, että joku trooppinen sairaus iski. Ja en mä vielä tiennyt, että oli käärme purrut siinä vaiheessa. Sitten kun jalka tuli niin kuin kuntoon, se väri palasi normaaliksi ja turvotus laski, niin sitä löytyi niin kuin käärmeen pureman jäljet. Että se oli niin kuin kaksi kertaa kerinyt purhaa se, että molemmin puolin jalkaa oli tuikannut. Mä oon vahingossa astunut sen päälle ja se on hätäpäissään tuikannut, niin siellä ei ollut hampaissa niin paljon myrkkyä kuin jos olisi ollut hyökkäysasemissa. Niin tämmöinen teoreettinen selitys siihen, että miksi se ei vienyt hautaa sillä kertaa. Nämä ihmiset oli sulkeutuneita, mutta kun heidän luottamus voitettiin, niin ne oli äärettömän avoimia, ystävällisiä, empaattisia. Siis ennen kaikkea se empaattisuus tällaisessa köyhässä yhteisössä on aivan eri luokkaa kuin länsimaisessa kulttuurissa. Meillä työskenteli ehkä joku 10-20 henkeä siellä paikallisiin. Ja syntyi semmoinen kontakti heidän kanssaan. No mulla oli semmoinen etu omalla puolella, että mulla oli swahilin kieli sillä hallinnassa, että mä pystyn kommunikoimaan ja se auttoi mua tavattomasti, että oli kieli valmiina. Aina kun siellä joku isompi asia tapahtuu, lähetysasemalle tulee vesi tai tulee sähkö, niin aina siinä oli semmoinen olo, että nyt tässä on pieni kansanjuhla.
heistä tuli sitten sen ajan aikana niin aika hyviä ystäviä. Että minä olin siitä hyvin kiitollinen, että kun näin, että ihmiset olivat tyytyväisiä, kun saivat hanasta laskea vettä ja sitä kuvattiin monta kertaa. Ja että saatiin tehtyä niin pienillä tarpeilla ja pienessä ajassa ja saatiin ne ihmiset onnellisiksi siinä. Tavallaan kun se itse se työ rupeamaan päättyi, niin me niille paikallisille, kenen kanssa tehtiin yhdessä työtä, niin järjestettiin pienet juhlat. Ja kaikki oli iloisia ja tyytyväisiä ja semmoinen sama kiitollisuus itsellekin jäi niin kuin siitä, että yhdessä saatiin hyvää aikaa siellä. Sen lisäksi, että se lähetysasema saatiin kuntoon, niin muutaman sadan metrin päässä oli koulu, jolta puuttui vesi. Ja siellä oli satoja oppilaita ja meidän ryhmämme myöskin toimitti veden sinne koululle asti. Lähetysasema on otettu käyttöön seurakuntaliikkeen toimesta niin, että siellä on leirejä, pastoritapaamisia, seminaareja. Kaikki saatiin tehtyä ja niin edullisesti, että itse rahaa tähän hankkeeseen meni 13 000 euroa, joka tuli lahjoituksena. Mutta tietenkin 6 ammattilaisen työpanos 3 viikon ajalta. Tämä hanke ei olisi ollut mahdollinen ilman, että tähän tulee ihmisiä mukaan, jotka haluavat antaa rahaa, aikaa ja jotka näkevät tämän myöskin hyvän. Mä haastan, että tuun mukaan tämmöiseen toimintaan, missä voidaan nopeasti nähdä tulokset ja kokea kaikki mielihyvää siitä, mitä voidaan tehdä toisten hyväksi.